mukaan. Tänään mulla olisi vähän sellainen erikoisempi video. Näitä ei varmasti ehkä tässä mun lypsyurallani enää toista kertaa. Ainakaan todennäköisesti ei tule vastaan, joten ajattelin, että voisin jakaa teille muillekin tämän kokemuksen, mikä meillä nyt tässä tämän aamupäivän aikana on ollut. Se pitää nyt sanoa heti tähän aluksi myös, että tässä saattaa olla sellaista kuvaa, mikä ei nyt ihan sieltä miellyttävimmästä päästä ole. Eli jos tunnet, että oot jotenkin herkempi tai muuta tällaista näin, niin kannattaa ehkä varovasti vähän sieltä sormien välistä kuikkia, mitä mä tästä tuun näyttämään. Mutta tällainenkin asia niin valitettavasti aina joskus tapahtuu. Mutta ei siis todellakaan mitenkään yleistä. Ja ajattelin, että ihan niin kuin tavallaan omaksi omiin muistoihin niin kuin tallentaa myös tämän tapahtuman, mitä tässä nyt tämän yön ja aamun aikana on tapahtunut. Tämä kaikki tavallaan lähti siitä liikkeelle, että eilen illalla meidän luppalehmä alkoi näyttämään poikimista. Ja sitten siinä pari kertaa olin jo tavallaan iltayöstä herännyt katsomaan sitä kamerasta, että kuinka se poikiminen etenee. Sitten viimeisen kerran heräsin, niin jotain 20 yli, 1.20 tai jotain tällaista näin kello oli, kuitenkin ennen siinä puolta kahta. Ja siinä vaiheessa sitten tuli siihen tulokseen, että nyt tänne navetalle on tultava, että kaikki ei nyt välttämättä lupalla olekaan ihan ok, et koska poikiminen niin kuin ei ollut edennyt. Ei oikeastaan juttu mitkään ja se ei niin kuin näyttänyt minkäänlaista niitä poikimisen merkkejä, eli sitä polttelua. Joten herätin isännän ja marssittiin puoli kahden aikoihin tänne navetalle siis viime yönä. Ja isäntähän sitten alkoi kopeloittamaan lehmää, että mitä siellä sitten tuntuisi. Ja jalat, etujalat kyllä löytyi, ihan ok, oli siinä tulos niin kuin pitikin, mutta sitten päätä ei niin kuin löytynyt mistään. Ennen kuin sitten tarpeeksi kun oli kaivellut, niin sieltä selvisi, että vasikan pää on niin kuin kääntyneenä mutkalle, eli olisi pitänyt saada käännettyä sinne etujalkojen suuntaan. Tämä ei, niin kuin, ei mitenkään onnistunut, vaikka siinä minkälaista kopeloa yritti, niin eipä vaan vasunpää halunnut kääntyä. Ja sitten tällaisessa tilanteessa, niin sittenhän sitä pitää aika nopeasti sitten niin kuin päättää, että pystyykö tälle tekemään itse mitään vai ei. Ja sitten se todettiin, että ei sille itse maahan mitään, ehkä oltiin jo 15 minuuttia sitä yritetty, niin ei muuta kuin päivystävälle eläinlääkärille sitten soittamaan, että tulisi katsomaan luppalehmää, että mikä tässä nyt sitten mahtaa oikein olla, että vasu on tulossa, mutta pää on niin kääntyneenä, eikä itse saada sitä käännettyä.
tietysti tällainen yötilanne, päivystys on tuolla muutaman sadan kilometrin päässä, eli tarkalleen ottaen oli Hartolassa päivystys, että siellä kaikista kauimmaisessa paikkaa, mitä täällä meidän alueella voi meille niin kuin sattua, mutta siellä oli erittäin kokenut eläinlääkäri tulossa, että ei niin kuin siis silleen mitään hätää ja ei ollut mitään kiireitä, että pääsi heti kyllä lähteä tänne meille. No siinä matkalla kyllä tosi sitten tuonne vähän ennen tätä meidän tienristeystä, niin siellä oli tukkirekka sitten tietysti just lastaamassa kuormaa, että siitä sitten vähän aikaa joutui varttumaan, että pääsi ohitte, mutta ei tossa niinku siis siinä vaiheessa niinku mitään sellaista akuuttia kiirehätää ollut, että ihan ajoissa eläinlääkäri sitten oli täällä meillä joskus 4 aikoihin, ehkä 4:10 tai tälleen näin yöllä. Ja sittenhän siinä tietysti sitten eläinlääkäri alkoi tutkimaan sieltä samalla mitä isän takia oli kopeloinut, että kyllä tässä sorkat juu on, mutta se pää on sinne kääntyneenä ja aikansa yritti sitä monellakin eri tapaa saada, mutta ei se vaan siitä sitten suostunut kääntymään. Ja sitten jossain kohtaa siinä, kun hän sieltä sitä kopeloi, että mitä tässä voisi tehdä, niin eläinlääkäri sanoi, että täällä on toinenkin pää. Eli toinen vasikka tulossa niin kuin samaan aikaan, että on aika ahdas tila, että pitäisi saada niin kuin tönähtyä sitten sitä perässä tulevaa vähän kauemmaksi, että mahtuisi tämä ensimmäinen kääntymään. Ja mutta ei se sitten onnistunutkaan. Eli tämä toinen vasu ei siitä sitten mikään halunnut pakittaa. Ja tätä ensimmäistä ei saanut käännettyä päätä oikeaan asentoon, joten siinä vaiheessa se on tehtävä sitten päätös, että tehdään sektio, eli keisarileikkaus. Ja mä voin tässä vaikka sitten seuraavaksi siirtää tuota kuvaa silleen, että tuossa taustalla näkyy toi musta lehmä, se on meidän luppa, niin mä näytän siitä, että minkälainen haava siinä nyt on, ja sit voin vähän selittää sitä sektio lisää. Mut tosiaan nyt seuraavaksi kuvaan tota luppaa ja sitä leikkaushaavaa. Se ei mikään kauhean kivan näköinen ole, mutta siis ihan leikkaushaavaksi tosi siisti ja tälleen, ettei siinä ole niinku sen puoleen mitään kauheeta. Tässä tosiaan nyt sitten luppa ja toi sektiohan sitten sen aloittaminen vaatti sen, että tästä vierestä piti toi lehmä siirtää. Siinä on toi koitto. Koitto on nyt viety tonne toi musta lehmä, mikä näkyy tuolla, noin valkomusta lehmä, niin koitto on nyt siellä. Elikkä se oli niitä ensimmäisiä hommia, mitä tässä piti tehdä, elikkä siirtää lehmä pois, että tähän sai tähän tilaa tähän tälle lehmän vasemmalle puolelle, koska leikkaus tapahtuu tältä puolelta. Ja sitten, niin jos mä nyt vaikka kerron seuraavaksi sitä, että miten tää niinku tästä etenee sit tää leikkaus, niin ensimmäinen tehtävä oli tietysti ajella tosta noi karvat. Mä vetelin ensiksellä meidän omalla karvanleikkuukoneella niin suurimmat karvat. Eläinlääkärillä on vielä sellainen hienompi teräinen, että millä se sai niin kuin ihan oikeastaan niin kuin nahkaa myöten sen karvan pois. Ja
sen jälkeen sitten oli toi, tosta toi desinfiointi, eli nahka niin puhtaa, kun se nyt voidaan vaan näissä olosuhteissa saada, niin on pesty ja lehmä on saanut kipulääkityksen ja siinä sitten seuraava toimenpide on, että pitää tosta, mistä aiotaan leikata, niin pitää puuduttaa toi alue, eli puudutusainetta sinne useampaa tai koko matkalle, niin mä en tiedä kuinka paljon sillä sitten meni sitä siinä, mutta menihän sitä ruiskukaupalla. No sitten mikä siinä pitää huomioida myös on se, että jos tota se sitten siinä leikkauksen aikana alkaisi kaatumaan, niin ei sitten missään tapauksessa vaan saisi tälle kyljelle kaaduta, eli sen pitäisi sitten mennä tavallaan tuolle oikeanpuolimmaiselle kyljelle ja tuolla oikean puolen takajalassa, missä on tuo punainen taara, niin sinne laitettiin sitten köysi ja se köysi meni sitten sillä lailla, että se toinen pää oli tuolla pöydällä ja mä olin sitten siellä köyden päässä valmiina, että jos lehmä alkaa kaatumaan, niin mä sitten kiskon siitä narusta, että tavallaan niin kuin se kelahtaisi sitten kylelleen tuolle oikealle puolelle. Ja sitten sen jälkeen siinä oikeastaan seuraava homma on se, että toi eläinlääkäri alkoi sitten tekee viiltoa tuohon nahkaan. Elikkä siinähän menee ne kerrokset, että ekan on nahka, sitten tulee lihakset ja sitten on vatsakalvo. Ja sitten siinä vaiheessa, kun ollaan tosiaan vatsakalvokin aukastu, niin pitäisi saada sieltä se kohtu nostettua silleen jännästi tähän ulkopuolelle. Että kun kohtuun tehdään se aukaisu, niin ne, tavallaan ne kohtunesteet tai se liemi, mitä siellä on, niin tulisi sitten tälle ulkopuolelle, eikä menisi sinne vatsaonteloon. Mutta nyt tässä oli sellainen tapaus, että se eläinlääkäri saanut sitten kohtua millään sieltä tälle ulkopuolelle. Elikkä se kohtu oli sellainen, että sitten ei vaan sieltä saanut niin kuin nostettua tähän ulkopuolelle, joten se joutui aukaisemaan sen kohdun siellä vatsaontelossa ja silloinhan sieltä ne eritteet niin valitettavasti sitten tonne lehmän sisuksiin jää. Sitten ei pysty sieltä millään putsaamaan enää sen jälkeen. No, meillä on kohdussani sellainen 30 senttiä pitkä viilto ja sen jälkeenhän siitä sitten pitäisi alkaa sitä vasua kaivelemaan ulos. Tai montako niitä nyt sitten siellä on. Tuosta voisin sanoa, että nämä tilanteet, milloin tähän keisarioleikkaukseen voidaan joutua, niin on yleensä, tai varmaan, tässä mä en nyt tiedä, mikä niistä on yleisin, mutta ne tilanteet on kuitenkin se, että siellä se vasikka olisi suurempi, mitä noi synnytystiet tuolla eläimellä. Tai sitten se on epämuodostunut se vasikka, tai on kohtukierre, niin nämä voi olla niitä sellaisia syitä. Ne mulle nyt tulee, saattaisi olla jotain muitakin, mutta nämä kolme nyt mulle tuli tässä mieleen, että minkä takia voitaisiin joutua tuohon keisarileikkaukseen. Mutta kuitenkin, niin nyt sitten meillä on luppa siinä vaiheessa, että siellä on kohdussa jo se 30 senttiä pitkä viilto ja tosiaan eläinlääkäri sitten sieltä alkaa hilaamaan vasua ulospäin. Ja tosiaan toi reikä, niin mikä tässä on tässä, niin mitäköhän mä saisin mitattua, kun mä pitää kauheasti koskea siihen. No se on 2 vaaksaa suurin piirtein on, mikä on tässä nahkassa tää viilto.
niin tuosta reiästä sitten pitäisi sitä vasua saada ulos. Ja mä en sitten, mun täytyy tunnustaa, että mä en pystynyt katsomaan sitä toimenpidettä, vaan mä olin siellä narun päässä, niin mun piti katsella muualle. Mutta kuitenkin niin sitten eläinlääkäri sai sieltä ne takajalat niin kuin tähän ulkopuolelle ja sitten kiskuvat sitä vasua sieltä. Mutta ei se vaan tahtonut tulla tästäkään reiästä, vaan sitten jouduttiin tekemään silleen, että mä jouduin päästää siitä narusta, jalkanarusta irki ja tulee sitten vielä niin kuin kolmanneksi siinä vetämään. Että me Timon kanssa niistä kettingeistä vedettiin ja eläinlääkäri sitten avusti tuossa aukon, haava-aukon kohdalla. Ja, siinä sitten, kun meitä oli se kolme siinä sitä vasua vetämässä, niin kyllä sieltä sitten lopulta tuli. Ja lehmä tosi hyvin pysyi seisomassa ja oli ihan rauhallisena. Ei ollut mitään hätää sen suhteen eikä ongelmaa, että tosi hienosti meni. Luppausas olla erittäin, erittäin tyynenä. No sitten niin mä voisin, ennen kuin mä näytän vasikkaa, niin mä voisin kertoa sitten tämän lopputarinan tästä keisarileikkauksesta. Mennään sen jälkeen vasta siihen vasikkaan. Niin siinähän on sitten tietysti ensimmäisenä, että kun sitä aloittaa, että taas menee niin kuin päinvastaisessa järjestyksessä kasaamaan lehmää yhdeksi kappaleeksi, niin siellä ekana se kohtuommellaa umpeen. Pikkasen se jälkeisiä poisti, mitä siinä roikkuu, mutta ei niitä yleensä jälkeisiä poistella siinä vaiheessa, vaan kohtulait ommellaa. Se on sellaista lankaa, mikä sitten sulaa sinne ajan myötä. Sitten siinä seuraavaksi ommellaan vatsakalvo. Ja tämä meidän eläinlääkäri tosiaan ompeli vatsakalvon, sitten vinot suoran vatsalihaksen, vinot vatsalihakset ja sitten viimeisenä toi nahkan ompelu. Tässä on toinenkin tapa tehdä tämä ompelu, haavan ompelu, eli se toinen tapa on, että kun kohtu on ommeltu, niin sen jälkeen nämä kaikki, eli vatsapeite, sitten ne lihakset ja toi nahka, niin ne kaikki niin kuin tavallaan yhdellä ompeluksella laitetaan kiinni. Puhutaan sellaisesta norjalaisesta tavasta. Mutta tosiaan tämä meidän lääkäri, niin siellä oli se kohdun ompelu, sitten vatsakalvon, suora vatsalihas, vinot vatsalihakset ja sitten toi iho viimeisenä. Ja tosi hienosti meni. Luppa oli, vaikka tietysti ne ekat puudutuspiikit oli jo menettänyt tehonsa, niin tässä sitten kun ommeltiin kasaan, niin uudestaan sitten sitä puudutusta tuohon nahkaa ja lihaksiin, että se ei sitten sattunut se ompelu. Ja nämä päällimmäisethän nyt tässä sitten näkyy. Mä en tiedä, kuinka mä saan tuohon kameralle näkymään, mutta siellä on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Siinä on ainakin 10 tikkiä. Ja toi tikkien poisto olisi nyt sitten 10 päivän päästä tästä. No nyt luppa on ihan tosi hienosti syönyt jauhot. Kaikki reut menee, ja pikkasen heinää ja rehua söi jo heti siinä sitten, kun oli tää toimenpide tehty. Mutta kyllä se niin kuin näkee, että kyllä se kipeä tekee, vaikka kipulääkitys on. Ja noista lääkkeistä niin mä voin kohta esitellä, että
lääkerepertuaari tässä nyt sitten lupalle on niin kuin varattu. Ja unohtukohan nyt vielä jotain sanoa tästä. Täytyy palata sitten uudestaan tähän, jos mulle tulee jotain mieleen, että mä en kaikkia nyt muistanut selittää tästä. Tosiaan joo, luppa oli oikein mallikkaasti, kiltti tyttö, erittäin reipas, ei mitään. Ei ollut silleen ongelmallinen tapaus, että... sen voisin nyt tähän kertoa, että nyt kun siinä kävi sillä lailla, että se kohdu tartti aukasta siellä vatsaontelossa, niin nyt tässä sitten on suurin riski se, että kun esimerkiksi vasun se pihkakakka tuli ja se on siitä osa sinne vatsaanteloon jäi, niin se voi saada tää sen vatsakalvon tulehduksen nyt tässä parin viikon sisällä tai aikana. Elikkä siihen ei ole sitten mitään hoitoa, että sitten se on kyllä loppu. Et sille ei ole mitään tehtävissä, jos tässä käy sillä lailla nyt, että siitä pöpöt alkaa sitten jyllää siihen malliin, että tulee tämä vatsakalvon tulehdus. Tässä nyt ensimmäinen, tai se akuutein, mikä tällaisessa tapauksessa voi olla, niin puhutaan enterotoksinen shokki. Eli se on sellainen bakteerin aiheuttama, mutta se selviää ihan nyt tässä parin päivän sisällä se, että jos siitä selviää, niin se tosiaan se seuraava 2 viikkoa on sitten se ratkaiseva se vatsakalvon tulehduksen, että säästytäänkö siltä. Ja lehmä pitää saada syömään nyt sitten, että pötsi pysyisi paikallaan, että siellä voi olla niin kuin sellainen komplikaatiotiedos, että jos se ei syö, niin se lähtee se juoksutusmaha sieltä omille teille ja se tietää sitten taas uusia operaatioita. Mutta toivotaan, että nyt lehmä lähtisi syömään, niin se mahakin pysyisi sitten siellä kunnossa. Ja nyt seuraavaksi mä näytän sitten sitä vasikkaa. Ja tää voi olla aika ikävän näköinen, varotan jo etukäteen. Elikkä tällainen mytty sieltä sitten tuli. Elikkä siinä on etujalat. Ensimmäinen pää ja toinen pää. Elikkä meillä on kaksipäinen vasikka. Sitten mitä muuta tässä on, niin tuossa on takajalat. Ja kun katsotaan, niin toi selkärankahan siltä on poikki. Elikkä noi vasikka on tolleen mutkalla, eli siellä on halkio. Se on kyllä nahka niin kuin ehjänä, eli sieltä ei, sisuskalut ei ole ulos törmässä. Mutta nuo takajalat on tollaiset ihan penkurat ja tosiaan sitten toi selkäranka on poikki ja sitten silloin kaksi päätä. Isäntä tuli tänne vähän jeesaamaan. Nyt tämä on vähän parempi. Elikkä tossa on toi iso pää, se on huono on tollanen ihmeellinen. Niin se on ihan mutkalla. Mutka, joo, niin on mutkalla. Korvat siinä on. Korvat olisi, joo. Aika
rakkaistus on moinen kauhean. Niin on, niin ihan. Sille itse asiassa aika häijyn näköinen, mutta pääasia, kun se saatiin nyt pois sieltä ja nyt ei ole sen suhteen enää mitään hätää. Ja todennäköisesti tällainen kaksipäinen, niin ei meidän kohdalle nyt luultavimmankaan kovin usein tule, koska tulee eläinlääkärillekin joka kaksi kertaa vuodessa suurin piirtein joutuu keisarileikkauksen tekemään, niin tämä oli ensimmäinen tällainen kaksipäinen vasikka. Elikkä tällainen tapaus. Tosi harmillinen, mutta omalla tavallaan ihan mielenkiintoinen. Että tällaista näille niin kuin ihmisilläkin voi olla, niin voi näillä eläimilläkin tapahtua. Ja nythän tässä vaan sitten toivotaan, että luppa tästä tokenee. Ja nyt tuonne nukkumaan nyt vähän lepäilemään ja toivotaan, että lehmä selviytyy. Se tässä nyt on se kaikista tärkein asia, että toi vasikan menetys ei nyt ole se isoin asia tässä hommassa. Ja seuraavaksi voisin vaikka näyttää sitten sit lääkearsenaalia, mikä nyt tähän on sitten lupalle varattu. No nyt täältä sitten löytyy nämä lääkkeet, mitä lupalle on varattu. Elikkä tuossa on toi kolilääke. Sitä annetaan nyt huomenna ja ylihuomenna. Sitten on myös penisiliini, mitä annetaan 50 milliä viitenä päivänä. Ja tämän lisäksi sitten kipulääkkeet on piikitettävänä. Toinen annetaan niistä nyt sitten tänään mahdollisimman myöhään illalla ja toinen sitten huomenna. Ja sitten on vielä tuollaista Vetramil-voidetta, eli tätä voidaan nyt laittaa sitten siihen haavaan, mikä siinä ihossa on, että se ei tulehtuisi. Hoitaisi sen umpeen mahdollisimman nopeasti. Tällaisilla lääkkeillä me nyt sitten ollaan lupan kanssa liikkeellä ja toivotaan, että ropit tehoaa ja meillä on tuurit matkassa, että se ei saisi sitä vatsakalvon tulehdusta. Kello on 7:00, on 24,5 tuntia siitä, kun luppa on leikattu ja mennään katsoa, että miltä luppa näyttää. Tosi hyvin. Rehuja, väkirehu kelpaa. Tässä on tää haava. Sitten ei ole nyt vielä
putsattu tänään, mutta tuossa lypsyn jälkeen sitten putsaan ja laitan sitä töhnääsi. Näin. Lupal menee ihan pirttiisti. Jo seurusteleekin kavereitten kanssa. Uskomattoman nopeeta se niiden toipuminen on. Sekaa sen verran, että siitä tulee sellaista teepäristä. Elikkä petanine laimennetaan veteen ja nyt sitten vaan tuohon kaavan päälle ja on tässä kanssa kerveneltä rättyä, niin putsataan sitä sitten. Katsotaan, mitä muka tykkää. Sitten jatketaan toisella kameralla. Loppu akku siitä toisesta. Mulla on tää eläinlääkärin jättämä Petramil, jota olisi tarkoitus sitten laittaa tuohon haavaan.
että tää on tällaista rasvaa. Silmät kun peitetään, niin se eläin saadaan silleen niin kuin rauhoittumaan. Tosiaan kun siitä piikkikammonen tulee, niin tämä on yksi niitä parhaita konsteja sitten. Määrä, mitä sille tarvitsee laittaa, niin se ei tuohon yhteen ruiskulliseen mahdu, että sitten tarvitsee vielä toinen piikki.
Elikkä tämmöstä on nyt sitten Lupan kanssa tää hoito tässä vielä 3 päivää. On, tai kun 4 päivää vielä on piikityksellä kestää, niin tota annetaan vielä huomenna, mutta sitten penisiliinia pitäisi vielä sitten tämän päivän jälkeen niin 3 päivänä ja haavaa putsailla niin pari kertaa päivässä. Mä teen jatkovideo tästä, kuinka takaisin tämä homma etenee.